ohjelmaa mennä. Valitse ohjelmaa. Mennä tarvitsee valitse ohjelmaa. Aja. Tänne. Eikö aja enää? Joo, aja. Aja vai? Aja. Tänne. Eikö aja enää? Joo, aja. Aja vai? Aja. Kuku. Pidä kiinni, sitä ei tippu. Menkää tuonne taakse, siellä on liukumäki. Menkää tän taakse, tuolla. Mä lasken täältä. Eikö menkää tuonne taakse? Miten mä voin kirpeä? Avoin nauttia. Ei tarvi. Hyvä. Liukuva. Oota hetki. Nó nằm nhà mẹ mà hả? Ei. Ok, sẽ là bạn nông nguyên mày dính hả? Piip, piip, piip. Hyvä, hienoa. Nyt onnistuu. Joo, se on myöhemmin.